koskella ja kohta pannaan purjet pystyyn ja otetaan lokkia ensin, laitetaan postit. Laitetaan postit ja sen jälkeen veistää purjet salkoja ja lähdetään menee Samuun Sienniselle saada. Meillä on varmaan muutama litraa vettä tuolla purjeilla tällä. Saavat tulee ja kiva. Tossa kaksi. Kääntynyt! Oi vittu! Diamond Rock näkyy siellä ja tässä alkoi pikkuhiljaa nyt tuulee. Siinä pysyy yksi mies mieluummin vähän päälle, että pyydään nappaamaan jalkaan. Antaa kuvien puhua puolesta. Ajaa tuohon pääksi ajaa tuo. Sieltä tulee jo. Tämä ajaa tuohon rantaan. Mitä sä kuvaat? Okei joo. Siinä on varsinainen komistus näissä vaatteissa. Kukaan ei varmaan naura, että katsotaan televisiosta tätä. Ei varmaan. Ei missä. Marikot vein Kukkoloilta kuva Lahteen, josta äsken tultiin. Siellä nämä maastot näkyy hämärästi tuossa näin. Ehkä jos me kierrätään vähän tonne.
screen, you know what? Girl, you know what? You pussy in the lava and jam. Girl, from that say, now, gonna do what we need to do, cause it's on, it's on, it's on, it's on now. Wanna see the priorities, the bitches, the bitches, the thing with all the bitches, the bitches, we want some fun to read about the bitches, the bitches, wanna get the kind of the phone, that is, the bitches, they call it up with you like them assistants. Tästä reississä sait Lusiolla ullaa, käynyt kaivaa. No, voin mä se kääntää. Ei kun nää. Tästä on täällä. Rodney B on tuolla ylhäällä. Siellä on aamulla. Ja Marikot B on tässä jossain tossa. Kohta lähdetään. Kohta lähdetään tänne alas South Freereen, jossa noin venttaa Helenalla. Ja tietysti päivän muoti on tämä. Katsojille tiedoksi kuvaaja on ihan yhtä tyhmän näköinen. Vähintään. Ei varmaan käännä kamera itteen. Miltä maistuu? Vähän. Täkäläinen fast food. Niin. Hei! Valmiina 5 minuutin sisällä. Täällä vois käydä, mitä sanotte? Vaikka se onkin moderni shopping complex, niin asettaa se lippuista. Pöytetään näitä vitun painoja. Rauhaa jää. Sano nauhalle, mikä ton nimi on? Petit Piton. Mikä? Petit Piton. Siinä on Petit Piton huippu. 750 metriä. Helvetin juttu. Matkalla johonkin rikkilähteille. Kiven päällä on kupari. Täällä on aivan törkeä dunkkis. Mutta se kuulemma on terveellistä terveydelle. Haistella sitä. En mä silti oo hengittänyt 5 minuuttia. Sitten tässä on ennen kylvetty terveyden vuoksi, mutta tuolla on juoksuhiakkaa tullut, niin sinne ei saa enää mennä ketään. Mä harjasin jo se suurimman osa. Älä harjaudu, mutta siihen kohtaan, että mihin sä haluat. Meillä ykkösryhmä vähän ruostetta irrottamassa Kimi harjan päässä. Aha, rankkaa hommaa. Kimi, miltä nyt tuntuu? Kiitos oikein hyvältä. Tää voisi olla muillekin. Kimi kauniimpi osapuoli. Tatja. Siellä ykkösryhmän herra päällikkö. The Great and Mighty Tero. No niin, okei. Jude siihen harjan varten. Jude oli jo. Ja Howdy man. Jari. Yo man, I like your hairstyle. Täytyy tarkkaan.
Mulla ei sit sano tänne ikinä mitään, että mä Ja tänne jos pitää jalata, niin kyllä kaivaa tehdä. Neuvotko vastaan, että kahta? Päätätään. Tänne vettä mennä, mä tankkasin. Joo. Näkyvät vähän. Keittiö. Apuysi. Tulossa Kokki 614 valmistaa herkullista ossobukkoa. kermaperunoita, kalapuikkoja, jossain hyvässä kermakastikkeessa varmaankin alapahti numero 4. Teemme Janssonin kiusausta. Oleskeluhuone. Ykkösryhmän kippari. Lukee jotain tärkeää logikirjaa. Oho, olikin akuankka. Ei tällaisia ole suklaata. Joo, vielä nalkkii heti sen. Aika paha. Ykkösryhmän hytti. Oho. Tosi mukava. Hyvin tilava ja avara. Pientä laittamista. Halpaan hintaan. Joo. Tuulikin on 54. Joo, se oli niin ohi, kun puhut. Se oli tommonen joku rintama. Se oli sit siinä. Se vaan loppui. Joo. Ja meidän estimated time on jo kello 7 illalla. Yksi vaan kuva. Union Islandilta juuri lähetty noin parikymmentä minuuttia sitten. Nostettiin ensimmäiset purjeet. Elikkä kuvassa näkyvää mainstaysail nostettiin ylös. Sekä sen takana tuolla häämöttävä forest staysail. Edessäpäin jossain keulan takana häämöttää Union Island, Union Island, mistä lähdettiin. Eli Sandy Island, joka on sellainen paratiisinomainen saari, jossa on pelkkää hiekkaa ja pari palmua siinä keskellä. Tosin kyllä sielläkin varmaan aika pitemmän päälle tuli pitkäksi. Taustalla näkyy Grenadinia. Grenadinia on sellainen pitkä saari, ja se on runsaasti pieniä saaria. Esimerkiksi tuolla on aina pieni nyppyrä. Tällä hetkellä on matkalla Sandy Islandilta, tai mistä Palm Islandilta Tobago Caseen, joka on tossa, joka on siis tää legendaarinen snorkelailupaikka, missä on tää hevosikinkäriutto.
Eli tällä hienolla merikartalla se näyttää suunnilleen siltä, että me oltiin ankkurissa tuossa edessä Guam Islandilla, missä käytiin juomassa mun mielestä maailman parhaat pinakoladat ja Jutsun mielestä ei se puhu. Vähän huonommat pinakoladat. Ja nyt ollaan suunnilleen Baltiaralla tuossa kohtaa matkalla ankkurin tonne. Eli ei kovin pitkästä matkasta kysymys. Tobacco Case näyttää tuolta lähempää katsottuna. Eli tässä on tämmönen riutta, mikä on hevosenkengän muotoinen riutta. Täältä tulee Atlantin aallot, se riutta rikkoo suurimman osan aallosta, ja on kohtaisen mukava snorklailla. Ja täällä on ihan fantastiset maisemat sitten. Niistä lisää sitten kun päästään sinne. No niin, saapuminen Tobacco Caveen on alkanut. Kohtaa sen miellyttävän näköistä. Tosin kuvaan tulee vasemmalta nyt se hirveä armada, mikä tänne on parkkeerannut. Hieman heikentää ilmaa. Valitettavasti joutunut. Siinä Begiasaari. Begiasaaria. Otetaan tuon dingin kanssa irti tai köydet ja semmoisessa heijausvaiheessa, että meillä on keula tonne päin, niin molemmat köydet yhtä aikaa. Ja sitten tuohon ja dingi ylös ja antaa semmoisen puoli tuntia. Eli merivahti rupeaa riisumaan purjeita ja stappaa-vahti tekee evästä ja sitten lähdetään purjettimaan tuolla. Pinsettiin uusia haasteita. Ja se irtimerkki on. Eli pikku saadatte löysää, sit kun se on perä tuolla, niin... No niin, kuvaa. Joo, kuva. Missä me saavuttiin? Saint Vincentillä. Saint Vincentillä. Eli Saint Vincent and the Grenadines saarivaltion pääsaarelle, suurimmalle saarelle, joka on sama kaikkien köyhin. Eli suurin osa, missä me äsken oltiin käyty, kaikki Beckwith ja Tobacco Keys, Union Island, kaikki nämä, niin ne kuuluu tähän Saint Vincent and the Grenadines valtioon. Tää on nyt sitten kuuluisa Saint Vincent, joka on kuulemma aivan läävä, tai ei läävä, mutta vaarallinen ja hazardipaikka. Siinä Yle kuvasi vähän vasemmalla, kun römpötti on siinä. Joo, mennään. Veneen kanssa. Puhu vaan jotain. Hey, are you guys still one for tonight? No thanks. Still one. No thanks. Huh? No thank you. Selitä vähän noista. Joo. Tuolla on baari. Tässä on Siellä on 3 baaria, eli 3 snorkelauspaikkaa. Ja yksi on pelkkää betonia, missä ei mitään muuta. Seinät on betonia, penkit on betonia, lattia on betonia, katto on betonia. Ja kokki on siellä, menee pienestä betoniaukosta taakse, teurastaa kaikki eläimet ja paistaa nuotiolla niitä takana. Aika orkista paikkaa, tänä illalla nähdään on sitten niin. Jees, vitutta, matkaa. Sä pois. No niin. Suorituspaineet tulee. Kato, mistä Tero menee tuo. Tästä vähän hyvin näkyy. Mitä me jatkuu tästä tehdä? Aivan kun minä puhun. We love you! Se tulee puhetta 10 kertaa nopeampaa taas. Se rupee mestarin hommiin sotkeutumaan. Kaikki kaverit on aina ei pysy vieressä. Hei mun maha.
Samat fiilikset. Käydä näin, onko sun veli päällä? Tätä kenkäpunkia ja pitkä puijopara ja esiintyy nää Juan Carloksena. Valtikaan kitara. Toi on Nero. Toi taas salutaan liikaa. Miljöö vaan vaihtuu. Tyyppi pysyy samana. Ei, riitä. 30 kertaa. Voisin antaa kompasta. Ei terveelle saadaan nauraa kyllä, kun katsotaan siellä kotona systeemi. Jätetään kiinni, koska kaikki unohtaa. Hei, perkele. Eiköhän mä lähden kuitenkin hakemaan ne oluet ja rompait sit muuta. Me jotain. Tulis ruoka jo vai? Onko se ruoka jo? Joo, on. Tuli. Shoot. Joo, se on päällä. Ei oo. On. Mä otin pois sen valo. En oo näet mun kuva. No ei nyt alkaa. Mä otin sen pois päältä. Siellä on kanssa. Easy is fine if you have to know this. Is it 5? How much food? Tässä paikallista iltamenoa. St. Vincent. Ensimmäinen 3 baarista. No, me ollaan yhä St. Vincentillä. No niin, eihän tajusti tämän pausen jälkeen. Siinä on Helena yöllisessä ankkurissa, tai tarkemminkin ankkurissa ja palmukiinnityksessä. Ja tässä meidän vierellä on parissa palmussa, ollaan kiikissä. Tuolla, nyt kun Jude kohta skannaa oikealle. Siinä näkyy muuten veneitä, tää on ihan hiton pieni lahti. Tässä ei ole mitään, täällä ei ole sähköjä. Tänne ei tule yhtään tietä. Täällä ei mitään tässä lahden alla. Ja tässä oli 14 venettä kiinni. Se on niinku varmaan 10 kertaa enemmän ihmisiä, kun tässä koko puukaamassa on näitä telttoja, missä näitä ihmisiä. Nyt. Niin tuo valo, mikä tuolla näkyy, niin tulee pienestä kapakista, missä ei tietenkään ole sähköä, se on kynttilävalo. Ja se on helkkarin hyvä steelbandi soittamassa. Siellä on bissejä, ruokaa, kaikki paukkuja ja sun muuta. Ja meno oli hyvä, porukkaa tuolla tanssi, siellä oli 10 porukkaa. Ihmeellinen fiilis, nyt kohta tulee aalto ja ottanut meidät maalitaulukseen. Se tulee noin matala. Kato mikä hullu, se vetää vielä purjeeseen kohta. Jone, Lasso valmiina. Saatana pöpin päälle. Ihan oikeesti. En ihan oikeesti. Suoraan suusta suuhun vain, näistä aikuiset puhuis. Haluan valtavan, mutta enhän sitä tee. Pieni hetki riittänee, kun sun vierelläsi näin ollessaan. Hieno suoritus tytöt. Keskeleistä ihan kahdestaan, nyt olisi kyllätty kuvaus. Niin on kevään rakkaus. Eli suomeksi kartalla about tuossa. Ylempänä sulla on nykyään, jos sä tässä nyt ihan. Martinique on tuolla, minne me lennettiin silloin aikana. Ollaan nyt menossa. Mä annan Dominikalle tonne noin. Roseaho. Ja arvioitu saapumisaika oli missä se olikaan? Ykkönen. Tuolla. No yhden aikaa yöllä suunnilleen.
No esittele siinä. Mä näen mitä se kuvaa. Autopilotti. Sitten meillä on mitä merimies, HF-radio, High Frequency Radio. Ensimmäinenkin on tietysti kello, minkä mukaan kaikki vahdit menee. Ilmanpainemittari. Itse asiassa sitten mennään vasemmalle. Toinen HF-radio. Eli kanavalla Very High Frequency Radio. Ja toinen Very High Frequency Radio. Ei haivaankaan. Watchkeeping Receiver, joku vanha radio. Ja sitten navigaattori, mistä tulee noita weatherfaxeja ja kaikki tällaisia pieniä tietoja. Sitten toinen varsinainen weather facsimile receiver. Ja tutka. 5 sentin rakosäteili ja tutka. Siinä on kaikkea, tästä saa kaikkea tietoa. Siinä on tuuli. Metri sekunnissa. Tosi tuuli. Wind starboard sidella, eli oikealta 42 astetta niin laivan suunnan mukaisesti. Heading ei näytä, miksikään se ei näytä mitään. Logi, nopeus 6,8 solmua. 280 nautical mailia mennä. Syvyyttä ei pysty mittaamaan. Liian syvä. Näin. Niin, sit siinä on näitä valosäätimiä. On maastovalo, tunnusvalot ja kaikki. NMT-puhelin, GSM. Radion luurit. Simmottis. Ja hyrräkompas tietysti. Ja kallistuksen osoitin. Edelläpäin harjoittelee. Yleensä kaikki pyydään, se näytät niille. Myös tuossa lähde 200 takaisin 200 vain. Yleensä ne pyydään, että kivisellä on puolesta lisää. Se menee aina sen näytät. Teevätkin ja näytät eikä tseikallisen aikaan. Ja tsekkaa. Siinä on magneettikompassi yövalossa. Eli tässä näkymää navigointipaikasta yöllä. Aika pois. Eikö sokasit tästä palit? Meneekö ton pari? Sateenkaari ei kyllä ole mikään. Jude! Se on kaksi. Kun se on just tuolla. Kun on pisaroista ja aurinkovalot menee pisarille, se törmää pisarille ja se tulee takaisin näin. Sieltä se pisarasta lähtee tekninen, koska se törmää naaman kautta. Sitten törmää tuolla. Joskus sä teet tähän näin vesisuihku tästä näin. Tässä kun aurinko tulee tuolta, niin silloin se syntyy just tähän. Kan gå i päin. Eikö se poikki se sopii? Eikä se toinen on tarjonnut. If you can find into go and do that people find So, who was the guy who was representing you when we make a deal? at $5. Then we paid $10. Still there. That's the one who was representing your company. With the $10 to make it. Joo. Varmaan oli valtuudet mennä tiettyyn hintaan. Nyt on pieni häslinki päällä. Me käytiin hirveitä neuvotteluja yhden pienen veneen kanssa, joka tuli meidän laivan viereen. Ja lopputuloksena sitten näin se tuli 2 venettä kilpailutuloksena, niin saatiin $10 per henki. Tää kiertoajelu. Heti tietysti kun me saatiin maahan, niin $10 on täysin mahdoton, unreasonable, ihan mahdoton ajatuskaan. Joten me jouduttiin maksaa $15, koska ilmeisesti ei haluttu ottaa sitä riskiä, ettei päästäkään tälle kiertoajelulle, joka on kuulemma upea. Edessä Les Saintes. Aurinkorasvaa se välttämättä on tarpeellista siellä koto-Suomessa juuri nyt. Täällä se on. Eli ollaan Ile de Saintsilla. Tultiin justiinsa helluun tuolla noin ison ferrin takana. Ja tultiin dingillä tähän laituriin.
Jyri alkaa kuvaa vasemmalle hiljalleen. Aika hienon näköinen, tosi orkiksen näköinen ranskalainen kylä keskellä Karibiaa. Ja kuten sanottu, niin nyt ollaan palattu sivistykseen. Mitä römpöttiä? Römpötti jätkä. Eikö tässä mitään teet mitään? Kuvaanit Napoleonin innoituksen. Tässä Ile de Saintin ympäristö Napoleonin linnan huipulta. Taas näkyy hellu. Tiedätkö, se muija juoksi tuonne ylös. Kuka juoksi? Johanna. Mikähän me sissimuija se oli? Oliko se sitä? Se oli siis sitä. Kaikki lasku valmiiksi! Kaikki purjeet, kaikille riittää hommia! Ja Guadeloupeen satamassa. Saarta ja kuvassa näkyvä tulivuori on juuri purkautunut ainakin jossain määrin ja oltiin tulossa saaren toista puolta eli tuulen alapuolelta, jolloin piti kääntyä ympäri ja takaisin ja tulla tänne tuulen yläpuolelle, että tuhkat ja rikit ei tulisi laivaan. Aika karun näköistä täytyy sanoa verrattuna edellisiin saariin. Tämä Montserratin saari, se on aika jännä sikäli, että suurin osa koko saaresta niin on asumiskelvotonta. Tämä, mikä Timpan sormi äsken näytti, koska äskeisen ympyrän keskellä on vielä aktiivinen tulivuori tuossa, joka sylkee laavaa ja tuhkaa lähes jatkuvasti. Ja me ollaan nyt tuolla pohjoisemmassa tuolla Little Bayssä, nyt ankkurissa tai piakkon ankkurissa. Antigualle. Siellä Jude herroilla jotain ankkurin kanssa. Joo, me ollaan English Harbourissa ja Antiguan English Harbourissa, mitä sä naurat. Ja kato nyt miten hienoa kaikkea vanhaa koloniaalista arkkitehtuuria. Tää on tosi makea satama, täytyy sanoa. Tuolla menee myös porukkaa. Lähdetään kävelemään sinne päin. Nämä vanhat telakat, missä ne korjaili noita Englannin sotalaivoja. Ja ainakin osa niistä tässä. Mennään ketkä maassa.
Eli nyt tehtiin ensimmäinen perusvirhe, mentiin autoa, ei tiedetä paljon maksaa minne tää on menossa, mutta me käveltiin äsken 4 kilometriä tuolta satamasta tänne ja nyt me mennään takas sinne. Siinä oli 2 perusvirhettä hei. Peräkkäin. Lähdet mun päältä toi auto. Kukaan jäämässä taakse ja kaunis auringonlasku siivittää meidän menoa uusiin seikkailuihin, niin kuin Kippari olisi sanonut. Kippari sanoo joka aamu, edellinen Kippari herättäjänä. Näin on. No niin, hyvä. Huomenta Helenan purjehtijat. Aaminen odottaa ja uudet seikkailut. Siinä Saaban saari, jonne tultiin tässä yön vaiheena. Eli tässä asuu 1200 ihmistä tässä saaressa tuolla pienessä kylässä. Have our local radio station, TJF1 Radio. This area over to your right is called the Promised Land. And the people who lived in the Promised Land were mostly whites. – 400 metriä pitkä lentokenttä. Mikä saari tuo keskellä oli? Kaukana. Niin, tervetuloa St. Bartsille. Älkää naurako. Tää saari on yksi ainoa Karibian saaria, joka on Ruotsinkin hallussa jonkin aikaa. Eli 1700-luvulla niin Ruotsi sai tän Ranskalta vaihtokaupassa Göteborgin kauppaoikeuksia vastaan. Sitten hölmöt ruotsalaiset meni ja myi tän vuonna 1820 ja jotain 260 000 frangilla takaisin Ranskalle, joka sen nykyisinkin omistaa. Otettiin joku saamari kikolotaksi, tultiin saaren toiselle puolelle kattelee Chigailemme tän näköistä, ihan siistin näköistä, mutta ei enää aallosta mihinkään. Tää paikka on kuollut, tää on sunnuntaipäivä. Ja siis korjaus, tää näyttää hyvin elävältä ja mukavaa silloin kun täällä on kaikki auki. Täällä on mikä auki tänään. Tää on saamari ranskalainen. Täällä ei oo poliisiakaan paloasemakaan varmaan auki. Illalla arvon vierailla on saatavina thaimaalaista kurrukanaa kookosmaidolla maustettuna, riisiä sekä pillarin todennäköisesti hyvin prosenttipitoisia jälkiruokia. Illallinen tarjoillaan, tietenkin siploodaan ja keittiömestarina toimii. Eli tässä skuuttaillaan köysiä. Kyseessä on Jipin skuuttiköydet. Siinä edessä Philipsburg, joka näyttää vähän Lego-kaupungit verrattuna Sabaan. Jokainen talo on eri värinen. Paljon neonvärejä.
tuulee aika paljon. Tuossa puskissa 15 metriä sekunnissa. Kuin porkkana. Muuten tämä ovi jää auki, jos tätä ei saa laittaa kiinni sitten. Täällä aukeaa. Mitä että? Tämmösiä jotain parsaa, monta. Kaikki. Nyt on joku 10 kiloa. Niin just. No. Ehkä nää riittäis jo. Kaikki 2 ja 2. Kaikki. Okei, jos Mr. Chef itse niin haluaa. Syvään täällä on Joku haluaa lisää, ne ois edes ihan varma. Siitä on vähän. No okei, siis ei näin kuulu saman satsiin. Näin ei kuulu ollenkaan nämä. Niin, kattokaa tänne päin. Delicious. Joku saakin porsaan maistumaan näin hyvää. No niin, tämä jälkiruoka on valmistanut nyt, niin tää on peräisin Rantasalmelta ja Kolkontaapeleen sylästä ja Se rantakallaa. no ei oo kyllä, että se alkuruokana tarjolla yleensä rantakalla, mutta ukki niin kova metsämies, niin hän hyvin paljon viihtyi siellä pusikossa ja sitten mummoni lisäsi aina aineita sitten. Joskus se teki tämmöstä soppaa jälkiruoissa, mä muistan lapsenakin, niin minä horjuin siellä pitkin pitäjiä tämän voimalla. Ja, maistakaa ja jos tuntuu semmoista jotain näköharhaa ja muuta, niin kertokaa heti ja lopettakaa se. Tänne Virgin Gordan saarelle. Virgin Gorda kuuluu British Virgin Islandeille. Eli ollaan ensimmäistä kertaa tultu rakkaan Ison-Britannian maaperälle. Saari on aika kivikkoisen näköinen. Vesi on erittäin kirkasta. Ja kuuleman mukaan snorklauspaikat lähistöllä on vähintäänkin upeita. Eli neitsyt saarella Virgin Gorda. Ja kaupungin nimi on Spanish Town. Tultiin just sisään, katsellaan vähän kannattaako tänne jäädä vai lähdetäänkö menee. Paikka ja hieno korallien ympäröimä pikkusaari. Turistit. Hello! Turistit lunasta kotiin! Sun käsi värisee. Elikkä otettiin tämmönen kyyti paikalliselta kuskilta. Täällä on jouset aivan sökönä, tää heiluu, pomppii. Varmaan kattoo kaikki innolla. Elikkä mikä tää paikan nimi on? Baza? Savannah Bay. Savannah Bay on tässä edessä. Aika makeen näköistä. Otas musta tästä kuva. Joo, mennä. Virgin Gordan Spanish Townin satamaan.
Tää oli ihan yllätysveto, me ei tiedetty, että täällä semmoista marinaa on olemassakaan. Joten onneksi saatiin tästä lisää vettä. Niin ainakaan sen suhteen ei ole mitään ongelmia, kun lähdetään parin päivän päästä siirtyy Bermudalle. Nyt on päivä oltu täällä Virgin Gordalla ja ollaan vielä toinenkin päivä. Siirrytään nimittäin tässä päivän edetessä, kunhan nämä valmistelut saadaan valmiiksi, niin toiselle puolelle siihen Lahteen, mikä äsken näkyi videokuvissa. Sieltä korkeat kukkulalta koettiin kuvaa. Sen jälkeen lähdetään siirtymään sille Anegaren saarelle, joka myöskin näkyy sieltä kukkulalta tuosta kuvista. Ja siitä eteenpäin, kun siellä on vähän uitu ja snorklailtu, lähdetään siirtyä Bermudalle, joka on sitten joku 4-5 päivän purjehdus. Siinä nousee jälleen yksi turisti Tanko. Otetaan sut alas Bermudalla. Milloin vielä vissaa meikäläistä? Näin käy, kun arvostelee Juden keittoja. Mastossa Bermudalle 5 päivää kovennettua. Ilman paitaa. Mä huolehdin kapteenin bonuspizzasta kyllä minä. Missä siirrytty 3. ryhmälle? En mä tiedä, tarkoittaa samaa jotain jääkaapukkoilla. Hyvä. Tää on hei selkeästikin rankkaa avomerin purjehdus. Todettiin jo. Hirveen kova keli. Tää on ihan mieletön. Ihan piipus koko päivän purjehti. Purjeet ihan purjeet tiukkana ja hyvää pizzaa ja hyvää viiniä. Ihan hassuin mee. Tän pyörii siihen asti, kunnes aurinko pimenee. Mitä enemmän tai vähemmän mä siristän silmiin, niin siinä vaistuu väri. Oliks toi? Oliks toi? Eikö toi? Oliks se toi? Oliks se toi? Nyt oli green flag. Niin sanotuilla hevoslatituudeilla, jossa on kuuluisan tyyntä. Ja meillä on iskenyt täydellinen tyvi keskellä Sargasson merta. Tuulta ei ole lainkaan. Meri on peilikirkas. Ja nyt käännetään nopeasti, että näemme ensimmäiset uimarit, jotka ovat hyppäämässä. No niin, kaitsu syöksyy päälle sieltä. Mielettömät mainin mitsistä! Tai siis tää on ihan tyyli, mutta tää on... Ja nyt on yö. Monesko päivä tänään? Joku 6. päivä. Bermudaa lähestytään. Tultiin tämmöiseen myrskykeskukseen ja tällä hetkellä kohtalaisen hyviä kallistuskulmia. Siinä on ukkospilvi, joka antaa sadetta ja tuulta yli 30 metriä. Et siellä on vielä edessä 17 mailia. Siellä on myös ukkospilviä koko ajan. Ja yksi lähestyy täältä takavasempaa. Eli edelleen samalla Bermudan reissulla tuossa ollaan nyt 90 mailin päästä ja nyt tuli toi Foresteisen pari ajaa lähti repi alas sitä. Tommonen paljon tuolta 20. Painelleen 24-34 metriä sekunnissa. Nyt lähtee. Niin voi saada. Joka on jo peri. Onkohan ne tähän myrässä jo? Vuorojakin näkee päällä. Ollaan lähes Karjala. Mä luulen, että
tänä ajalta, jos päästään joskus tuolle aika perin, tuskin on kapakka lähti jotenkin hirveän määrään. Yhden Potslojon porukka menee kyllä. Sitten kun tulee komento keskelle näin suoraan, sitten toistat kuuluvasti tämän suunnan, mikä te sillä hetkellä, kun mä sanon näin. Joo. 268. Tuli viimeinen. Tuli kuitenkin. Joo, näitä laivosta. Tuli ihan kauppalaivosta. Vasta näkyy. Lähestyminen Bermudalle on poikkeuksellisen hankala ja helvetin vaarallinen. Huonossa kelissä ei tiedä mitä tekee. Pojuja on niin helvetisti joka suunnassa. Tunnelma on kyllä ollut loistavaa. Jää tänne puolelle. Joo, aivan. Joo. Mä ajattelin nolla. Joo, ei ihan nolla. Sieltä näkyy lokkia. Lykätkää vaan. Mistä ne on ne? Mesh. Joo, laput siellä alhaalla. Mitä? Laput on varmaan alhaalla. Okay, your Coast Guard registration. Eli tässä Bermuda St. Georgetownin keskustori. Sulla on niin innostunut toi sun selostajan ääni, että se on jotain aivan ihanaa. Fatju. Paikallinen bubi, sitten täällä on tämmösiä. Jude, voisit varmaan sen verran kertoa, että Bermudan saaret löydettiin joskus 1600-luvun puolesvälissä. Aloo, 1609. 1609, no. Niinhän sä sanoit. Pitääkö sun nolata mut kannelle? Niinhän sä sanoit kannella, sut on nolattu nyt kannella. Pitääkö sun nolata mut kameralle suoraan, niin kaikki tietää, että kotona on millainen Tää voidaan talidomima. editoida tästä kohtaa. Niin, mutta se editoida se ääni suunnilleen päälle. Joo. Okei, 1609, kun laiva oli menossa Amerikkaan, Englannista. Sea Venture nimenomaan. Sea Venture nimenomaan, tämä minä tiesin. Tietenkin. Se haaksi rikkoutui tähän lähistölle ja miehistö pelastautui maihin ja perusti tänne sitten siirtokunnan, mutta kuitenkin osa heistä yritti päästä jatkamaan matkaa sinne Jenkkeihin. Ja rakensi tuon takana näkyvän laivan, joka ei nyt nähdä lähdetäkään kuvata sinne, siinä on tuon talon välissä. Rakensi sen ja yritti jatkaa sillä matkaa Jenkkeihin. Ja osa porukasta tietenkin jäi tänne näin, ja mikä ihme, kun on kauniit saaret. Ja Freddy's Barikin oli varmaan jo silloin tuossa noin valmiina palvelemaan janosia haaksirikkosia, niin kyllä mäkin jäisin. St. George's. Kaikki on eri pastellin väri. Niin on, ja kaikki katot on valkoisia ja aivan puhtaita. Nimittäin pesee niitä jatkuvasti, kun ne kerää vettä niiden kattojen kautta. Täällä on vesipula aikamoinen, ja huomaatte tossakin kuvassa, niin kaikki nämä katot on taas poimutettu ja niissä on tommonen keräysrengas niinku tossa noin. Mistä se vesi kerätään talteen. Näin on. Teidän mielestä tää on värikästä, niin pääkaupunki Hamilton, jos käytiin, niin se oli ihan niinku Lego kaupunki. Helenahan näkyy tuolla noin. Zoomataan vähän nopeammin, että tätä koko päivä venällä. Eli tilanne on sellainen, että ollaan Keski-Atlantilla. Katsot se yhtään kuinka kaukana me ollaan. Me ollaan noin 800-900 merimailia Bermudasta. Ei me niin paljon vielä ole. 8,5 merimailia Bermudalta. Kohtalaisen tarkkaan itäänpäin, vähän ehkä etelään siitä. Ehkä suuntaan 100 astetta. Ja tämä kurssihan ei vie meitä lainkaan Azoreille vai johonkin Afrikkaan. Mutta odotellaankin Teneriffalle, ei kuulosta hassumalta. Ja odotellaan tässä, että tuuli kääntyisi vähän enemmän tonne luoteeseen ehkä, jonka jälkeen tehdään vastaisen kautta ventää ja lähdetään hakemaan vähän korkeuttakin sitten tässä, että päästään joskus Azoreille. Hyvä vauhti ollaan tultu. Nyt on 4 päivää takana tasan. Tänä aamuna tuli 4 päivää täyteen. Kello on nyt, on varmaan näkyykö se ruudussa vielä. No se on nyt tällä hetkellä väärässä, koska me mentiin itse asiassa yhden aikavyöhykkeen yli nyt, eli kello on 17:12. Ja se oli meidän ensimmäinen aikavyöhykkeen ylitys ja nyt on ymmärtääkseni vielä 3 kappaletta jäljellä. Ja vauhti on ollut jatkuvasti tasainen 8-11 solmua koko 4 päivän ajan, joka on tosi hyvä. Hieno juttu, mieluummin tasasta menoa kuin semmoista läkää välillä. Porta la horta. Hortan marina.
Ilho de Fajal, Fajalin saari. Siinä Petteri, Cafe Sportti, joka tuli Azoreille joku 900-luvun alussa ja tällainen vanha papparainen, joka pisti urheiluhullu, laittoi muutti nimen Sport Cafe ja siitä on tullut tämmönen legendaarinen merkki täällä tämmöistä ihmisiä Valaan välisestä yhteiselämästä. Toi Valan kuva on semmonen symboli täällä, sitten se on tehnyt oman trademarkin siitä, sitä myydään tuolla kaikennäköisiä vaatteita, kyniä, mitä tahansa. Se on tullut tänne jossain vaiheessa. Nyt otetaan paikka haltuun. Hei, sit alkaa... Siis täällä on niinku... Menehän kuva nauhalle. Mene. Todettakoon, niin siis täällä tulee paikallisia ihmisiä ihan vastaan. Niin sanotaan, että ehkä 5% ihmisistä on Peterin kamat päällä, kun ne tulee vastaan kadulla. Olisiko hyvä arvio? Joo. Suunnilleen joka 20. Ja piti mennä pilaamaan. Hyvä maisemaata. Ei, tuolla on toi satama. Satama, siinä on aallonmurtaja ja Botski on. Siinähän se näkyy. Oho! Woo! Nyt on niinku... Tää näyttää vähän... Sano kun kuvaat. Kuvan. Siis tää videokamera ei taatusti pysty vangitsemaan tätä paikkaa. Siis tässä mitä tässä olisi kaikkein hienointa. Rinne tuli jo varmaan mieleen. Tässä olisi toi varjoliinista rinne. Pystyy tämän rinteen pitkin varmaan 2 kertaa. Sitten sitä koko ajan tuosta nostetaan. Kuinka syvä tää on? Tää? Onko tää 200 metriä syvä? Joitain 100 metriä. No niin, nyt ollaan kohta saapumassa Cowesiin. Tässä siinä Englannin puolella siis ollaan vesillä ja tässä on tällainen kapea salmi, mistä pitäisi mennä läpi, niin täällä on aika paljon sumua liikenteessä. Siinä on joka tapauksessa kalkkikivikalliosta, niin näkyy vähän huonosti. Nyt on suht paljon valkoista kiveä, kalliokiveä. Ja näkyvyys ei ole mikään hyvä, on ehkä 1 maili, puoli mailia näkyvyys. Englannin legendaarinen purjehduskaupunki, jossa on lukuisia marinoita ja nyt se saa uuden arvovieraan, Helena ja me jatkamme. Näyttää itse asiassa aika kuopalta verrattuna sen edes. Meillä ei ollut yhtään kuvaa. Se oli asiallinen paikka. Kyppärin kilaa hoidettu. Katsos mikä upea puulaiva, se on 2 puumasta. Nelson itsekään siellä. Joo. Siis mun selostaa. Tää on varmaan 4. loppuillallinen, nyt tää on loppuillallinen. Syksyllä haaste menee. Mä luovutan Pekalle nyt päällikkyyden aamulla. On aikamoinen haaste mennä täältä Suomeen. Suojella on kovaa ja ennen kaikkea se on varmasti kylmää.